kohtaan, ja silloin jokainen ymmärtää, että nyt on tosi kysymyksessä. Tomi lähtee isänsä kanssa juoksemaan lähellä olevaa sähkömuuntajaa kohti. Elina nousee anoppinsa kanssa erään hotellin toiseen kerrokseen. Oi helvetti! Niin, mutta ei, mä en ole jatkoa. Miten kauas ne ehtii tonne? Pitää vaan yrittää johonkin puuhun kiinni jo. Kaikki muut meni, että nämä kaksi rakennusta oli, olisiko tässä ollut 50 metriä niitä rakennusten välillä matkaa, ja kaikki muu meni näin senkin, että se tuli sieltä kovaa vauhtia, ja olisin itse juossut itse asiassa pidempään suoraan, mutta joku paikallinen sitten ohjasi mut noihin rappusiin ja ylös, että se oli mun pelastus, että mä olisin muuten jäänyt aivan varmasti se veden varaan. Ei siellä ole mitään saatana, siis hotellissa meni kaikki. Ja kaikista meni kaikki. Niin, ei ole rahaa, ei ole.